Terve, terve, meikäläisen nimi on Jonttuloks ja tervetuloa uuden videon pari. Tämä video aiheena on, että älä varasta. Joo, älä missään nimessä varasta mistään. Varastaminen on ihan tyhmää. Se on rikos. En mä taju, miten näitä nuoria vaivaa, kun vai aina haluan tehdä niinku rikoksia. Mitä järkeä siinäkin on? Et mä en ymmärrä, mitä itsen järkeä siinäkin on. Et varastetaan kaupasta jotain. Ja sit ollaan niin kakat housussa, kun jäädä kiinni. Mitä tekee tollasii hommeet? Se on oma tyhmyyttäs, kun tekee tollasta. Mä en oo koskaan varastanut, enkä tulekaan varastamaan. Mä en oo sellainen nuori, että niinku varastaa jostakin kaupasta. Sen takia mä en varasta, kun mä en oikeesti halua joutua poliisien kanssa tekemisiin tai jopa vankila en halua. Niin siksi mä en varasta. Mä en oo muutenkaan sellainen varastamisihminen, joka tykkää viattomasta kaupasta varastaa. Se on rikos, jos varastaa. Sitten kun jää kiinni, niin sitten ollaankin niin kakot housuissa. Et. Joo. Se on oikeesti aika tyhmä tollanen varastaminen. Onneksi mä en oo sellainen tyyppi, et en vaan oo sellainen tyyppi. Joo, on hyvä asia. Et en oo tollanen tyyppi, et peukut sille. Et en oo ikinä varastanut, enkä aio varastaa. Jos te haluatte varastaa, niin se on ei ole ongelma, mutta mä suosittelen, että älkää varastako, se ei ole kivaa. En mä taju näitä nykyajan nuoria, että miksi täytyy varastaa. No, ei voi mitään sitten. Jos te haluatte varastaa, niin se on sitten ja mikä, mut mä voin sanoa, että älkää varastako, se on ihan tyhmää. Tollanen varastelu. Että joo.
Mutta ei. Tämä video taitaa olla nyt tästä. Se on sitten moro.